Tätä eka voi. Pelkkä rollari. Sekkari tietysti puuttuu. Joo, tuo kärjessä. Joo. Joku ottaa aikaa 3 minuuttia. Nyt se tulee. Tulee. Noin. 15. No niin, nyt! No niin, mä saan nyt tai koskaan. No joo. Siitä lähtee. Mä laulun. Se oli niin hyvä. Ei saa.
Aika. Oli tässä. Sitten seuraava. Odotas lähden heittää. Kilpailija valmis. Time. Nyt! Rähinällä ylös se! Oli. Keskitys ei ole mikään kiire. Alas. Pää. No, vyötärölinja yli. Start. Good. Hyvä. Ja nyt keskity siihen. Nyt mä vedän. No niin. Anna mennä. No niin, no niin, no niin, no niin. Nyt lähtee. Kyllä se sieltä tulee nyt. Pain! Down! Hyvä! Hyvä! Yes!